Nyt on aika tehdä jotakin muuta. Sisällöntekijöitä tarvitaan aina sanomalehdissä, mutta median pirstaloituessa ammattilaisia tarvitaan muuallakin. Internet mahdollistaa sen, että jokainen yritys voi tiedottaa omista asioistaan omille kohderyhmilleen. Miten esimerkiksi teidän yrityksessä käytettäisiin omaa tiedottajaa, jos sellainen olisi? Onko teillä verkkosivut hyvässä kunnossa? Milloin teillä viimeksi on tehty uudet tekstit sinne ja otettu uusia valokuvia? Mitä paremmassa kunnossa verkkosivut on, sitä paremmassa kunnossa on myös yritys. USA-lainen talouslehti Forbes on tutkinut, että yritysjohtajista 59% katsoo mieluummin videon kuin lukee tekstiä. Tech Journal on tutkinut, että potentiaalinen asiakas tekee myönteisen ostopäätöksen 85% suuremmalla todennäköisyydellä katsottuaan ensin tuote- tai palveluvideon. Forbes on tutkinut myös, että 82% kuluttajista luottaa yritykseen enemmän, kun sen johtaja on näkyvästi esillä yrityksen markkinoinnissa, varsinkin sosiaalisessa mediassa. Kun nykyään markkinointia on paljon internetissä, se kannattaa tehdä ehdottomasti videolla. Orion 21-yhtiö on selvittänyt, että videosisältö leviää internetissä 1200% tehokkaammin kuin teksti. Kirjoitettu teksti ja liikkumaton kuva ei minun mielestä ole enää nykypäivää. Nykypäivää on video. Haluaisiko teidän yritys kokeilla videosisältöjä omilla internetsivuilla?